Hei, mulla on tänään täällä Turussa tärkeän asian puolesta. Mitä tuntuu olla täällä tänään? No, tää on hieno juttu, täällä on hyvä bändi ja, ja tää aihe on hyvä, minkä puolesta olemme täällä. Ja täällä on mukavia artisteja ja tota, hyvä yhteishenki, että hyvä täällä on olla. Miten sulla on muuten tämä kesä mennyt? Ollaan eletty vähän vaihtelevaa kesää, ensin vähän viilempää ja sitten vähän, vähän hellempää. Miten sulla on kesä mennyt? No mä oon ollut festareilla, mä oon esiintynyt kuuden asteen lämpötilassa yhdessä paikassa, niin että höyry nousi, kun mä tulin lavalta. Ja, ja tota, sitten mä oon esiintynyt 27 asteen lämpötilassa, että on ollut aika vaihtelevia nämä keikat. Tota, mutta ihan mahtavia, että jotenkin ilma on suosinut meitä, luoja on ollut meidän puolella, että, että meillä on aina silleen, että ennen, ennen kuin tullaan lavalle sataa, sitten me tullaan lavalle saden lakkaa. ja sitten kun taas sit me ollaan lavalla, kaikki on hyvin, sitten me lähdetään pois, niin 10 minuutin kuluttua tulee raekkuuro, että meillä on tämmöistä aivan <coughs> niinku, käsittämätön tuuri. Eli jos haluaa festareille hyvän sään, niin sun pitää olla siellä esiintymässä? No ainakin tähän asti on ollut näin, että en mene vanno <coughs> loppukesää. että, että tota, mutta että ihan mahtava, mahtava festarikesä, että tässä on kovasti tullut tehty kaikenlaista. Että, et, ja sitten vielä tämä plan, plan, tähän väliin. Mutta tämä on niin mukavaa hommaa. Ihmiset on yleisö on ollut niin ihanaa, että, että tota, en mä osaa sanoa mitä. Tämä on ollut ihanaa. Mikä nyt on kesä noin puolessa välissä vähän yli? No. Mikä on sun kesän kohokohta? Onko se joku suosikkifestari vai onko se joku sanotaan, että seuraava on nyt tästä sitten down by the sitten mä menin jo valehtelemassa, että en mä ole koskaan siellä esiintynyt. joku sanoi, että kyllä sä oot esiintynyt. Ja sitten me tuli kauhean kiista ja piti mennä ihan Wikipediaankin ei, ei, se varmaan siellä lue, mutta ihan oikeasti, että mä en nyt ihan itsekään tiedä olenko, mutta siitä on varmasti hyvin paljon aikaa, että mä en sen siksi ehkä muistanut. Mutta se on seuraava ja sitä mä odotan, koska se on seuraava. Aina mä odotan seuraavaa festivaalia. Se on hyvä. Mm. No miten sullakin on tosi pitkä ura takana, niin onko sulla tapana kerätä passeja, kun saa hirveästi festareilta ja muuta? Säilytätkö sen ne vai jääkö ne sinne? No nyt vasta mä oon tajunnut, että niitä voi kerätä koska mä en ikinä osaisi ottaa valokuvia mistä. Mä en ole mitään tallentanut ja mä oon vähän semmoinen hassu. Nyt mä oon tajunnut, että niitä passeja voi ottaa, ottaa niin mukaan, niin kuin muutkin. Niin mulla on niitä nyt. Onko on keksinyt on. joku hyvän käyttötarkoituksen tai pidätkö niitä jotenkin esillä vai miten sä oot niitä? En mä vielä, en mä ole vielä keksinyt. Mutta mulla ei. on myös hotellihuoneen avaimia aika monen kanssa. <laughs> <laughs> Semmoisiakin, missä on semmoisia paksuja metalliperiä. <laughs> Mutta mä ajattelin, että joku päivä mä lähden hotellin avaimen palautuskiertueelle. Mm. Että tota, ihan tosi noloa, mutta ehkä ne ottaa ne vielä takaisin, en mä tiedä. Mm. No miten olisiko sulla vinkkejä, mikä olisi sun semmonen top kolme, että miten selviytyy festareilla, että mitä kannattaa pitää kävijänä mielessä? Siis jos itse menis katsomaan. Joo. No mä en voi tietää, kun mä en mene katsomaan, kun mä olen sille esiintyjä. No mitä se esiintyjä näkökulmasta? Mitä sulla on pakko olla mukana festareilla? Ää, minä itse, mm. tietysti. Suorasta. Minun ääneni ja minun persoonani. Ja sitten tietysti minun soitta, ihanat soittajat, minun ihanat teknikot, kaikki ammattilaiset, huipputyypit ja minun rakas assist, kiertojen assistenttini ja yleisö ja äänentoisto, sillä. Niin et ei, älkää nyt itse lähtekö tälle linjalle, tätä ei kannata tehdä, vaikka näin kuulettekin vihjeen. Mm. No mitäs, olisiko sulla jotain, mitä sä et, ehdottomasti et haluaisi nähdä lavalta festareilla? tappelua. Sitä mä en haluaisi nähdä. Onko usein tullut nähtyä vai onko se jäänyt onneksi hyvin harvaa vai? On, jos, joskus jossain kapakassa joku tai kapakka tai klubi tai joku sellainen, että on ollut vähän kehkeä menoa, joku on tönässyt jotakin, niin sitä mä en halua. Sitten mä laulan vielä rakkauden esimerkiksi, niin musta silloin ei tapella. Se on totta. Ei. Miten sun oma henkilökohtainen kesäsoittolista, mikä siellä on soinut? onko sulla jotain kesäsuosikkeja tai onko sulla jotain pysyviä kesäsuosikkeja, mitä sä kuuntelet aina kesäisin? No tuossa äsken matkalla rupesin kuuntelemaan 80-luvun musiikkia. Ihan pokkana sieltä kaikki 80-luvun suosituimmat kävin läpi ja ai hemmetti, sieltä löytyi hyviä biisejä. Kun mä kuuntelen siis tämän hetken niin kun musaa koko ajan, mm. niin mä että nyt mä palaan sinne taaksepäin. Mm. Ja tämä matka meni nyt sillä lailla, mutta kaikkea mitä tänä päivänä tulee, niin ihan avisii, kaikkea tämmöistä, joo. No kohta mennään jo syksyä kohden, pikkuhiljaa ei onneksi vielä vähän aikaa, mutta kohta, niin mitä sulla on syksyllä luvassa? No niin, syksyllä loppuu kiertueet, sitten tulee mietintätauko ja sitten tapahtuu jotain todella mieluisaa ja näkyvää, mistä en tietenkään voi tässä puhua. Jotain jännittävää. On ihanaa, ihanaa edessä, toivottavasti ihanaa. Jes, <laughs> vielä jotain terveisiä meidän katsojille? Hyvää kesää, näin omaperäinen toivotus. Hyvää kesää kaikille. Kiitos.